Täällähän on taas Septer 10. Minimi. Joo. Ja GFN. Jolla on ihan omat huvit. Joo. Joo. Se me jatkemme tää maan sisällä. Kyllä. Mutta joo, elikäs nyt ollaan taas täällä, mistä silloin tuli tämä yksi osa, eli mikä hitto tämä quick build juttu hommeli. Joo, pikarakennushomma. Sehän nyt selitettiinkin jo viime osassa, joten Edi on selitetään nytkin nopeasti, jos ei ole nähty. 10 minuuttia aikaa rakentaa tietty juttu. Dispenserissä 7 ehdotusta laitettiin eka osan alussa ennen kuin aloitettiin kuvaamaan. No niin, siinä on aihe. Mikä se on? Aihe on kylpyhuone. Kylpyhuone. Tästä tulee kyllä. Viimeitän laita. Laitaisin tänne arkku. No laita vaikka arkku. Tai sit heität pois. Ihan sama se mulle. Mm. No ei, mutta... Kyllä. 10 minuuttia aikaa rakentaa kylpyhuone. Ootteko valmiina? Valmista. Joo. Inventori tyhjä. Kyllä. Aika alkaa nyt. Niin. Nyt. Kylpyhuonetta rakentelemaan. Toi ei lupaa hyvää toi nauru. Kekää sitä naurua. Ei, nyt tos on noutoja nimittäin. Häh? Miten? Tosta GF-naurusta päätellen taitaa tulla noutoja. Teillä ei oo mitään maisia. Mua vähän pelottaa nyt, mitä siinä tapahtuu. Kaapas hetkinen, puhelin soi. Ei nyt Edi, mitään puhelin. Ainoa meillä, jolla on elämä. Sekin on oikeesti ulosottomies, joka soittaa. Niin, eikö tyttöystävä soittaa? Vitsi, tulee semmoista, on. Miesystävä, eikö tyttöystävä, mitä? Poikaystävä soittaa. Mitä? No niin. Skype huutaa siellä kuolemaa. Ei olla kerrottu, että kuka voitti sen edellisen jutun, koska... Nämä on kuvattu nyt putkeen. Niin. Kyllä. No, mulla on valmis. No, haista, maistoit pastaa. Mums on pas hyvää hilloa, siis pastaa. Oli muuten aika hyvää hilloa tuolla, kun oli munkki. Ei oli. No, jotain munkkeja. Kyllä. 20 sekuntia. Voi joku. Voi muna. Joo. Kiitos. Tämä pysyy tällaisena, mikä se just nyt. Nyt mulla on aika tappaa tää hevonen, joka on kiusannut mua. 2, 1. Aika! Rakentaminen loppuu. Joo. Ja kaikki tulee tästä kylpylähteelle. Kaikki hetki pitää tyhjentää inventori.
Mulla on inventori tyhjä. No niin, aloitetaan. G-Fästä aloitettais sitten. Ei kun se sanoo, että se on viime, etkö sä kuunnellu? Me aloitetaan Septeristä. Joo. Joo, tulkaahan tänne. No niin. Moro. Moro. Sinne mitä vaan sisään. Mitä sulla on meillä? Ebin kylpyhuone 2.3. No, päästäkää sisään! Ruoholattia. Ota, onko tämä niinkun... Mikä tämä on? Tämä on... No, puku. Tää on ihan selvästi suihku. Mä lähden uimaan tänne. Ihan saakelin iso kylpyamme. No, mistä niin sinne pääsee? Nämä on suihkut. Tämäkö on suihkut? Onpahan muuten hyvää kylpyamme. Nice. 5/5 maistuu salaa. Haluaisin itsellenikin tämän kokoisen kylpyamme. Kekäpä ei. Kelepäs mulle. Paljolla myyt. Hei, Edi. Kela. 360! Joo, minäkin. Joo, tämmönen. 360 motherfucker! Sitten pääsee parkourilla tänne seinille hyppimään. Ei, mä tipuin. Täällä oli liukas lattia, mä tipuin. No, sit tulee varmaan seuraavana meikäläisen. Mä voin olla sitten minimiin jälkeen. Tulkaa tänne näin. Höplää. Mä menen tänne. Huppista väärä puoli. Niin. Mä menen tänne. Sinnehän sä kuulut. No Edi, se onkin sun. Edi, sinnehän sä kuulutkin. Eiku. Mä menen mielenkiinnosta kattomaan tää. Epää kun... Mitäs? Okko. Lasiseinä. Kakkahuusseja. Eikä tulko tänne, minä olen paskalla täällä. Kattokaa tätä lattiaa, hei. Scepter. Ibin. Wow. No niin, nyt minä kuulen. Niin. Ei sä mene, ne on epäkunnossa. Menin jo. Mut kattokaa nää lattiat täältä, ne on ihan mukavat. Yes. Het. No joo. Joo. Värimaailma ainakin on kohdallaan. Oh. Kyllä. Ja sitten tämmönen hieno peili feature, jos katsoo täältä, niin tänne tähän. Joo. Ja sitten kun katsoo tuonne. Tää on joku huoltoaseman vessa. Kamala, mä näytän ihan GF-näiltä, kun katsoo peilistä. Jees, kenen katsotaan seuraavaksi? Edi, se varmaan. Onko tämä Edin? Tämä on Edin. Kyllä. Onpas Edin täällä... hieno. Kukka. Oh yes. Täällä on suihku. Ei tässä tämmönen suihku vaan. Täältä on näin kylpyhuone. Ja kukka. Jaa. Kyllä jos tämmönen, että pientä pintaremonttia vois ottaa vaikka TNT:llä. Älä mitään. Niin. Mutta nyt. Tämä GFN mestari itseäs. Kyllä. Tää on loistavaa! No hei, tulkaa tähän jalkojen väliin katomaan. Mä en oo ihan varmaan haluanko mä edes tietää mistä sä saat tää idean. Siis et mistä sä sait tää idean tähän. Mikä on tämä en nappula? En halua tietää. Mikä nappula? Tämä nappula. Se on kylpyankka. Kato tältä puolelta kun katsoo. Missä on kylpyankka? Tää on kylpyankka, ois tekin sanonut. Kukaan ei näe mitään. Missä? Mitä? Juman kautta. Missä sen persvako on? Joo. Ei mulla ollu aikaa viimeistellä sitä. Tää oli ehkä hyvä. Aika hyvin. Mutta käyhän taas sinne alas kommentteihin, että mikä oli paras. Nyt meni mieleen sitten heitä sitä seuraavaa. Ai mitä? Että et heitä heti perätöltä. Ups, tuli jo seuraava. Joo. Niinku äsken. Mutta joo. me jäädään nyt tänne kylpemään hienossa seurassa ja... GF, tulee minun kanssani kylpyammeeseen. Se on taas sitten ensi kertaa, etkä. Että hei kun keikun. Hei. Hei kun hei. Bing bang, walla walla bing bang. Do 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 do.